Tielle päästyään panssarivaunut tavoittavat taas nopeasti jääkärien rivistön ja marssi jatkuu hidastumatta. Suojamiehet ovat marssin aikana vaunujen kannella, tähystävät ja antavat tarvittaessa merkkejä muille vaunuille tai jääkäreille. Metsä tarjoaa suojaisen etenemistien lähtöasemaan, mutta panssarivaunujen taistelumaastona se on huono. Tykille ei ole riittävästi ampuma-alaa, näkyvyys on heikko ja panssarin tuhoajat voivat yllättää. Sitä varten suojamiehet liikkuvat aina panssarivaunujen mukana niiden turvana. Heidän tehtävänsä on tutkia etumaasto ja sivustat riittävän laajalla alueella yllätysten estämiseksi. Samalla he valitsevat vaunuille helpoimman etenemistien ja opastavat niitä merkeillään vaikeissa paikoissa.